No nyt kun sä tuut tähän pilkkireijälle, niin näytäpä mitä sä ensimmäiseksi teet. No ensimmäiseksi otan tässä rasia. Mä voin sen kaivaa vaikka, niin otan täältä, niin täältä vaata toukan. Pistä sen siihen kiinni. Joo. Pilkki tästä. Mä voin vaikka pistää, niin tiedä vaikka kalakin iskee. Niin, eihän sitä koskaan tiedä. Niin valitsee tästä, minkä sattuu ja pistää sen vaan tähän ja lähe sitten. Katso, että koukko on piilossa ja pistä sen sitten lähde. Katso, että se ei mene sotkuun. Pistä se tänne ja se lähde nykimään tästä. Niin se menee pohjaan sitten painuun. Pistätkö aina vain yhden toukan? Vai no, käytätkö useita? Joskus useita. Nyt tänään niin käytin yhtä toukkaa, kun se on niin pientä toi ahve. Mm. Tuli käytetty yhtä toukkaa. Tai joskus sitten kun on isompaa, että tietää, niin sitten käyttää. Joo. Kolmeakin tuossa eri värisiä. Niin. Niin. Mitäs sitten kun sä oot laskenut pilkin pohjaa? No sitten kun se on pohjassa, niin mä kokeilen, että se on sopivalla syvyydellä. Jos ei ole, niin sitten, että se on liian pohjassa, niin sitten kelaa vähän ja katsoo, että se on sopivasti. Ja joo. Sitten vaan se on siellä pohjassa, tietää, että se on siellä, niin sitten lähtee vaan nypyttelemään sitä. Hiljaa. Oottelee vähän aikaa ja sitten jos ei rupee jonkun ajan päästä kuulumaan kalaa, niin sitten vaihtaa reikää. Mm. Mikäs se on semmonen sopiva aika, kun kannattaa yhdellä reijällä ootella? Semmonen 5 minuuttia, niin kyllä siinä pitäisi ruveta tapahtumaan. Okay. Joskus on sitten silleen, jos se nypyttelee, että se käy vähän siellä kokeilemassa, niin sitten voi olla vähän ootella pidempään, että tapahtuu mitään. Siinä saa päivän aikana muutaman reijänkin tehdä, jos vaan 5 minuuttia aikoo niin ootella yhdellä. Kyllä se, jos se ei löydy, niin, niin melkein kannattaa vaihtaa, jos sitä rupeaa löytymään. Oletko huomannut, että olisi ollut semmoisia pilkkipäiviä, että tavallaan semmoinen tosi rauhallinen uitto, että jopa ihan paikallaan, niin toimisi se parhaiten? Niin, niitäkin on. Niin kuin tänään, niin olku pohja näkyy. Niin kuin niitä ahvenia oli siinä sitten, no syönti oli aika kovaa vähän aikaa. Sitten se rupesi loppumaan, hiipumaan niitä kieppuna, vaan tuijotti sitä niin tästä siimasta kiinni ja lähdin niin kuin uittamaan sitä siinä ja välillä vähän nyppiin ja pyöritteli tätä. Se pyöri se morri. Joo. Niin sitten ne vaan, sitten kun ne tuli lähemmäs, sitten antoi vaan ihan paikallaan, niin sitten ne vaan iski siihen. Ja niillä meni loppujen lopuksi hermo. Niin, rupesi tekemään mieliä. Joo. Se oli niin. Onko nämä pilkkitekniikat, mitä sä käytät, niin onko sä itse oppinut kaikki vai onko sä noilta vanhemmilta kalamiehiltä? Ite on kokeillut ja opetellut, että kokeilemalla sitä. Sehän on aina hyvä, kun ite pystyy omalla niin toiminnalla huomaamaan jonkun, mikä on niinku toimiva. Niin, se on. Noin, kiitoksia kuule hyvistä vinkkeistä. Tee muuta kuin kireitä siimoja ja uusia ennätyksiä kohti. Joo, samoin. Kiitos. Kyllä se 500 grammaakin on siellä vielä. Kuinka monta kalaa sieltä reiästä tänään nousi? No ei niitä oikein kerinyt laskemaan tuossa lopussa, niitä tuli niin tiuhaa tahtia. Että minkälaisilla pilkeillä tänään kalat tuli? No se on vanha pilkki, näitä ei ole enää vissiin myönnissäkään. Tämä on valupilkki. Tämä on itse laittanut sitten vähän tarraa. Ja joo. Hopea morri. Ja toukka. Kärpäsen toukka ja se muuta tarkoittaa. Joo. Se on Huhtiniemen Eskon tekemä pilkki. Se on aika pieni tuo mormuska. Joo, kyllä se on. Se, mä oon tykännyt tuosta koosta. Tuo pisaramalli, niin musta se on paras. Minkälaisella liikkeellä? Sä voit demonstroida siinä ottipaikka lähellä. Näitä kun tuntuu näitä käsialoja olevan miljoona erilaista, niin hauska katsoa, että mitä. Pöllytellään vähän pohjaa. Se monta kertaa yleensä sitten, kun kala on paikalla, niin se ottaa heti tuolla, kun pohjaa pöllyttää. Joo. Ja sitten tuo näpytys ja nosto. Siinä on viritelty tuommoinen herkistelyletku tuohon päähän. Kyllä. Ja sitten jos syvempää, niin tuota
me joskus aina kelaan vähän se ylöspäin ja sitten taas lasken alaspäin sitä pohjaa. Ja se käy aina pikkusen eri niin, korkeuksilla. Niin, se niin ärsyntyy siinä. Siinä, että se pitää pilkkiä liikkeessä, mutta sitten taas semmoisia, niin kun oltiin Kajaanissa S-pilkissä, niin huomasin vasta lopussa, että miten, minkä takia se kala ei syönyt. Kun aktiivinen liikke ei ollut hyväksi, että se piti laittaa tuohon jääreunaan se vapaa ja antaa olla, niin sitten se jysähti. Mä ihmettelin, kun kaverit veti isoa ahventa. Joo. Et se on välillä myös näin, että semmoinen ihan paikallaan pitäminen on se juttu. Joo, kyllä. No onks kalat aina pohjalla tai pohjan tuntumassa? Ei, kyllä se on väliveissäkin. Että jos syvempi vesi, niin kannattaa kokeilla, että ruveta sieltä. Tai jotkuhan aloittaa jääalta ja laskee alaspäin. Pikkuhiljaa. Niin, eri tyyliä niitä on sitten. Että jotkut sitten pohjasta ja nostaa ylöspäin. Miten jos aloittelija tulee puulalle, niin mikä on paras keino tavoittaa kalaa? Se kannattaa tutustua tuohon syvyyskarttoon, että kepsillä mennä sitten monttuloihin, penkkoihin. Kyllä se tuolla Ilveslahen tämä Aittoniemi on, siitä löytyy penkat ja luodon kupeet. Niin. Mikäs kohta jäiden aikana on paras aika isoa ahventa, tai ahventa yleensä tavoitella? No, puulalla ainakin se on kevät, kun rupeaa tulemaan laikkuja sinne. Ja ne laikut kannattaa kierrellä. Ja siellähän muista aikana oli yksi volkkarionkija, joka piti kolaa mukana ja se teki itse luotojen päälle aukkoja, sai valoa sinne ja kala kasaantui. Okei. Mutta kevät se yleensä on. Joo. Ja keskitalvella ei puulla on kyllä hyvin kitsassa. Ja laikku on lumeen tullut aukko, mistä on lumi sulanut ja valo pääsee sinne jää alle paremmin. Se kala kasaantuu sinne, tulee pieneliä sille paikalle, niin semmoiset on hyviä. Joo. Joo, niitähän voi lumikolalla sitten tehdä itse. Kyllä, joo.